Kuukauden Carpenterissa meillä onkin tänään vuoden 1995 vuoden elokuva Village of the Damned. Ja tämähän perustuu semmoseen John Wyndhamin kirjaan kuin The Midwich Cuckoos, joka on kirjoitettu vuonna 1957. Ja sitten myös tästä tehtiin 1960 tämmönen Wolf Rillan ohjaama brittiläinen mustavalkoinen science fiction elokuva. Eli tämä on remake käytännössä tästä niin kuin mustavalkoisesta filmistä. Ja siis tämähän on sitten John Carpenterin toinen remake, mitä hän on tehnyt sitten urallaan. Tää tosiaan tarina kertoo tosiaan kirjoitusta kylästä, eli tää justi Midwichin kylä sitten, se on siellä jossain San Francisco huitteilla siellä. Itse asiassa muuten sama paikka, missä kuvattiin toi The Fog, niin on tää, missä se on kuvattu, niin mysteerisiä asioita alkaa eräänä päivänä tapahtua. Eli kylä on sitten viettämässä pientä karnivaalia ja sitten keskellä päivää yhtäkkiä tasan kello 10 kaikki tipahtaa, pyörtyy saakeli, heti tuupertuu maahan tällä ja sitten tää ilmiö kestää 6 tuntia. Siellä muualtakin paikkakunnalta alkaa tyyppejä tulla. Mitä vittua täällä tapahtuu? Että helvetti sentään, että heti kun sitä kylää yrittää lähestyä, sit sä tietyn pisteen kun ohittaa, niin taju menee kankaalle. No, sitten siinä justiin illalla sitten niin ihmiset alkaa sitten taas tulee tajuihinsa ja sitten tämä ilmiö poistuu. Mutta käykin niin sitten, että hyvin nopeasti käy ilmi niin, että siellä on osa kaupungin naisista on sitten tämän ilmiön aikana tullut raskaaksi sitten. Ja tietysti siellä seuraa huolta siellä kylässä sitten, että mitähän vittua täällä oikein tapahtuu, että miten tää voi olla mahdollista. Ja siellä ihmiset kuitenkin päättävät pitää nämä lapset sitten. 10 lasta syntyy ja 1 niistä kuolee sitten synnytyksen aikana, mutta 9 jää eloon sitten ja ne pikkuhiljaa yhdessä sitten kasvaa ja nämä ei ole kyllä mitään normaaleja vauvoja, vaan näillä tuntuu olevan tämmönen hyvin samanlaiset geenit, ne on samannäköisiä, samanlainen pellava päätukka ja sitten niillä on sitten myös telepaattisia voimia, että ne pystyy lukemaan ihmisten mieliä ja myöhemmällä elämällä sitten kun ne varttuu lapsiksi, ne pystyy tällä tahdonvoimalla, silmät alkaa hohkaa sillä lailla aavemaisesti, niin tahdonvoimalla pystyy ohjailemaan ihmisiä ja saamaan ihmiset tekemään itsemurha. No sitten kylän lääkäri, jota esittää itse Superman, Christopher Reeve, niin se alkaa sitten opettaa tätä lapsikatrasta siellä sitten ja hän haluaisi on selvää, että nämä ei ole mitään ihan normaalia lapsia. Nämä on varmastikin ulkoavaruuden siittämiä, sitten ulkoavaruuden olioiden siittämiä. Niin Christopher Reeve haluaisi sitten opettaa näille lapsille sitten vähän tämmöistä inhimillisyyttä ja humanismia sitten, mutta ei asiat ihan meekään niin, vaan tämä elokuva ehkä on enemmänkin sitten kallistuu tänne kauhun puolelle, koska kyllä tämä on John Carpenter elokuva, niin luonnollisesti tässä sitten tunnelmoidaan tätä kauhumeininkiä sitten enemmänkin kyllä. Joo. Tässä näyttelee siis tosiaan kylän lääkäriä näyttelee Christopher Reeves ja sitten Mark Hamill näyttelee kylän pastoria ja mä mietin, että tää on kyllä melkoinen kylä, koska tässä on Superman ja sitten Luke Skywalker on kylän näitä tämmösiä periaatteessa merkkihahmoja, että helvetti, miten joku alieni pystyisi tänne hyökkäämään, mutta kyllä ne pystyy sitten. Muissa rooleissa tässä näyttelee sitten toi Kirstie Alley, joka näyttelee vähän tämmöistä CIA-tyyppiä, vähän shadyä tyyppiä, mikä sitten tulee tutkii tätä ilmiöä sitten. Ja Michael Paré näyttelee myös äijä, joka kuolee aika alussa siinä. Ja sitten myös tämmönen kuuma muija Linda Kozlovski on sitten vähän toinen yksi näistä äiti näistä lapsista sitten, jonka hän haluaa pelastaa sitten, joo. Mä oon nähnyt joskus Science Fiction kanavalta 1 vuotta sitten, oon nähnyt sen alkuperäisen Village of the Damned, niin mä en osaa oikein kommentoida enkä verrata sitä tähän, koska mä en juuri muista yhtään mitään siitä. Eikä mulla nyt ollut tässä, että voisin vertailun vuoksi katsoa sitä, joten vertailu on nyt tässä kohtaa turhaa, mutta se, että tää on taas vähän tämmönen John Carpenter-elokuva, tää ei oikein taas tunnu kauheasti Carpenterin maista. Kyllä tässä taisi olla Carpenterin musiikki. En nyt kirjoittanut ylös, en katsonut, en huomannut sitä, mutta hyvin Carpenterimaiselta tää musiikki kuulostaa. Se on vähän tämmönen
unilaulun tyylinen, lullaby-tyylinen, vähän aavemainen lullaby, mikä tässä soi koko ajan. Se on ihan jees, kyllä. Mutta niin kun, muuten tää ei tunnu sillain kauhean Carpenterimaiselta tällä, ja siis niin kun, Carpenteri on itekin sanonut, että tää taitaa olla se vähiten niin suosikki elokuvista, mitä hän ikinä teetä. Hän oli vaan niin kun, sopimuksen velvoittamana tässä Universal-sopimuksessa, että ne tuotti tää elokuva, tai teki tämä elokuvaa sitten. Niin tää budjetti oli 22 miljoonaa tässä ja tää oli hirveä floppi. Tää taitaa olla Carpenterin uran niinku suurempia floppeja kyllä, että tää tuotti ainoastaan 9,4 miljoonaa domestic ja maailmanlaajuisesti vissiin oli näin, että siis niinku melkein puolet tappio tässä, siis tämmönen keskibudjetin elokuva kuitenkin siihen aikaan oli sitten, että ei mikään pienen budjetin elokuva. Ja en mä tiedä, siis tää vaikuttaa vähän niinku TV-elokuvalta. Mä en koskaan kauheasti kyllä tykännyt. Vaikka tässä on niinku hetkensä tällainen, mutta niinku, mä en oikein osaa jälleen kerran niinku oikein pistää niinku sormea siihen, että mikä tässä nyt on se, mikä tässä mättää. Mutta ehkä se on vaan niinku se, yksinkertaisesti vaan se asia, että tää ei ole hirveän kiinnostava tää tarina. Eli nämä lapset käyttäytyy uhkaavasti ja aikuiset ei pysty tekemään yhtään mitään. Tässä on pari päräyttävää tämmöistä itsemurhakohtausta. Esimerkiksi mainittakoon tässä nyt John Buck Flower, joka näyttelee aina Spookeja, niin, ja myös Carpenteri-filmeissä on monessakin ollut John Buck Flower, muun muassa Tay Livissä ja oliko se Prince of Darknessissa. Se on muuten vielä tulossa kuukauden Carpenterissa sitten, niin hyppää katolta sillä lailla, että se pistää luudan tällainen niin kun mahaansa ja hyppää suoraan rinta edellä auton katolle ja kai se sitten läpistyi siihen. Ei se niin selvästi näy siinä, mutta niin kuin tämmöiset pienet huippuhetket ei kyllä tätä filmiä pelasta. Itse asiassa nyt sinällään mitään kauheasti vikaa. Esimerkiksi Christopher Reeve mun mielestä näyttelee aika hyvin tässä. Mihinkähän aikaan, tietääkö katsoa, että mihinkähän aikaan Christopher Reeve joutui sinne rullatuolit? Oliko se, koska se joutui sinne? Koska tässä se ainakin kävelee ihan hyvin kyllä. Mutta mä rupesin miettimään, että hetkinen, eikö tää ollutkin joutunut rullatuoliin tossa, mutta kuitenkin. Kirstie Alley on ihan mukava nähdä pitkästä aikaa tämmöisessä, ja siis vähän niinku enemmän, siis niinku, ei missään niinku komediaroolissa, vaan tämmöisessä vähän niinku badass roolissa. Ja sitten vähän Mark Hamill on kyllä mun mielestä vähän haaskattu tässä, että se on pieni rooli ja myöskin semmonen niinku, siis niinku mä oon nähnyt Mark Hamillin tähän samaan aikaan, siis niinku se osaa olla semmonen niinku vähän niinku semmonen, vähän enemmän niinku pahis ja siis semmonen elämää suurempi hahmo, mutta tässä se on pastoria, eikä, vaikka siinä on niinku ainekset siihen, niin se ei ole ehkä kunnolla viety sinne, että niinku, olisi vähän ehkä enemmän saanut tästä hahmosta irti. Joo, en mä tiedä vitu. Kaiken kaikkiaan ei, siis mun mielestä tää on ehkä Carpenterin siellä niinku häntäpään filmejä. Kyllä tää ei vaan missään vaiheessa niinku tää ei oo kauhean kiinnostava tämä elokuva. Ja siis mun on vaikea niinku edes keksiä tästä mitään kauheasti puhuttavaa. Tän lisäksi mitä mä nyt teille sanoin kyllä, että I don't know. Ja olisiko tää nyt ollut jotenkin parempi, olisiko mä voinut parantaa tätä jotenkin, koska minähän olen parempi elokuvan tekijä kuin John Carpenter. ei vaiska. En mä oikein tiedä. Siis tää on vähän semmonen, että vaikka tossa mä lueskelin taustatietoja, että tää alkuperäisen elokuvan ohjaaja sanoi, että nyt tehdään se kunnolla, koska 60-luvulla kun tää tehtiin, niin ne ei voida sanoa tiettyjä asioita. Esimerkiksi raskaus tai siittäminen tai abortti. Niitä piti siis kahleissa tämmöiset sen aikaiset sensuurisäännökset. Tätä oli kuulemma yritetty 70-luvun lopussa tehdä uudestaan, mutta en mä tiedä, tässä varmaan vaan kannattanut jättää tekemättä. Siis se on varmasti ihan hyvä kulttielokuva se 60-luvun versio, mutta jotenkin tää ei vaan sovi nykyaikaa, eikä se. Vaikka mä tykkään ideasta siitä, että on tämmönen hetki, kun kaikki kaupungissa pyörtyy ja sitten sä aloit ajatella, että mitähän creepyä siellä tapahtui siinä aikana. Niin, se on sinänsä ihan hyvä idea, mutta sitten tää jotenkin loppufilmi, niin ei se vaan kauheasti lähde. Tää on ihan mielenkiintoinen, siis sanotaan näin, sanotaan näin, tää olisi ihan mielenkiintoinen tämmönen Twilight Zone jakso. Kyllä, siis tämmöisenä tunnin mittaisena, mutta sekin täytyy sanoa tähän. Mä arvostan sitä, että tätä ei venytetty mihinkään 2 tuntiin. Tää on 90 minuutin filmi. Tässä ei lisätty tähän tarinaan mitään rakkausromanssia tai mitään semmoista turhaa, vaan tää aika lailla hyvin pysyy tässä itse aiheessa, mistä täytyy kyllä
antaa arvostusta kyllä tässä, mutta niinku se vaan, että se tarina ei ehkä ole niin kiinnostava, että se kantaa niinku tämmöistä niinku John Carpenter-elokuvaa, joo. Se täytyy sanoa, että yksi... Siis mä oon ihan aidosti säikähdin siinä. Siinä on yksi semmonen jumpscare, mikä ei varmaan edes ole jumpscare, mutta kun kattelin siinä, niin siinä on semmonen kohtaus, että Christopher Reeve ja sitten Kirstie Alley kattoo niinku jotain se sinisenä hehkuvaa jotain valoa tällä ja sitten Christopher Reeve kattoo, että joo, tämmönen juttu tällä. Mä tietysti oletin, että se on joku niinku, laite tai jotain, mutta sitten yhtäkkiä John Carpenter leikkaa niinku lähikuvaan tästä humanoidivauvasta, mikä on kuollut. Ja tulee musiikki, säikähdin ihan vitusti siinä niinku, että okei, mä en olettanut tämmöstä niinku humanoidivauvan naamaa niinku tulevan hirveen niinku tämmösen ääniefektin juttuna. Se oli varmaan se paras kohta. Siinä vähän yllätyin kyllä, mutta muuten aika basic. Ei huono, ei mitenkään erityisen hyvä kyllä. Mä annan Village of the Damned 2,5 tähteä kyllä. Mutta nyt sitten kerro sitten, onks sä nähnyt Village of the Damned ja onks tää sun mielestä John Carpenterin filmografiassa niin hyvä vai huono elokuva? Kommentoi tuohon alas, paina tykkää jos tykkäät kuukauden Carpenterista ja nyt sitten seuraava Carpenteri tosta pyörimään. Oot varmaan 1 000 000 vuotta sitten kun oot tämän viimeksi nähnyt tämän videon, jos oot ikinä nähnyt, niin katoppa se sitten. Niin ehkä siinä on vähän parempaa Carpenteria sitten. Minä kiitän, että jaksoit katsella ja nyt toivotan sinulle oikein hyvää loppupäivää. Se on Videospace-toimitukselta tällä kertaa over and out. Yeah.